Terveys Summitissa oli haastattelussa ihana Maili Lepola, eli funktionaalisen lääketieteen asiantuntija. Ja hänen kanssa puhuttiin geenitesteistä. Ja multahan otettiin silloin Terveys Summitissa geenitestit. Ja nyt mennään sitten katsomaan Mailin kanssa näitä tuloksia läpi. Eli katsotaan, mitä tulemaan pitää. Geenit, mitä tässä on käyty läpi, on tämmöisiä hyvinvointiin vaikuttavia geenejä. Ja ne geenithän on ohjeita elimistölle tuottaa proteiineja, esimerkiksi jotain tiettyjä entsyymejä. Jos se oma tuotanto on kehno, niin silloin me tuodaan se ruokavaliosta. Ja jos me tarvitaan niitä vielä enemmän, niin sitten joku lisäravinne ja tietyn muotoinen lisäravinne. Se olisi niin kuin oikeastaan se periaate siellä. Sitten toki siellä on semmoisia asioita myöskin, että mitä sun pitää välttää. Mitä mä vältän ja mitä mä lisään. Niin hyvin yksinkertaisesti. Maksan toiminta. Ja punaista. Joo, mutta siellä on niin vähän sitä punaista. Eli sitten me mennään seuraavaksi detoksifikaatioon, eli lähinnä maksan toimintaan ja miten sun keho suoriutuu erilaisista myrkyistä. Ja osa niistä on tässä perusgeenitestissä ja sitten me tehtiin myös tämä yliherkkyyslisäosa, niin siellä tulee pari geeni lisää. Tämä oli tosi hyvä juttu ajatellen sitä, että niin kuin miten sun niin kuin myrkkyjen poistojärjestelmät ja elimistön niin kuin maksan niin kuin ykkös- ja kakkosfaasi, että miten ne toimii. No niin, sitten seuraavana on tulehdustekijät. Et varmaan kauhean herkästi ole kipeänä. En ole siis oikeastaan ikinä. Joo. Ja täällä tämä IL-6 on semmoinen myöskin, että jos olisi punaisella, niin herkästi tulee myös se, että paino nousee herkästi. Niin. Hapetustressi, eli oksidatiivinen stressi, on se, että niin kuin erilaiset ympäristötekijät tai kehon omat, tulee ne sitten ruokavaliosta tai jostain muusta, jotka aiheuttaa vaurioita meidän soluille. Ja nyt täällä on katsottu näitä, niin kuin, mitkä niin kuin sun kohdalla ei ole punaista, eli tosi hyvä juttu. Sitten on aineenvaihduntaan liittyviä geenejä. Täällä on, jos ajatellaan niin kuin kokonaisuutta, niin on tämmöisiä niin kuin varoittavia tai huomioitavia geenejä enemmän. Kannattaa niin kuin sun kohdalla erityisesti kiinnittää huomiota siihen, että ei pelkästään katsota sitä niin kuin kolesterolin kokonaisarvoa, vaan nimenomaan se, että mitkä niin kuin ne HDL ja LDL ja triglyceriidit, mitkä niin kuin ne vaikutukset siellä on. Eniten punaista sulla on niin kuin, jos mä ajatellaan niin kuin punaista ja keltaista, on nimenomaan niin kuin tällä alueella. Sitten tässä on tuki- ja liikuntaelin puolelle mennään, luustot, lihakset, jänteet. Se, mikä sulla on täällä tässä lihasgeenissä, niin on aika jännä, että niin kuin saat hyvän vasteen voimaharjoittelusta. Eli se, että lihakset kasvaa herkästi, mutta ei ne kasva, jos ei tee mitään. No niin, sitten tämä viimeinen kokonaisuus on täällä hormoniaineenvaihdunta. Isoja ongelmia on, jos tässä olisi nyt punainen, niin olisi helpommin esimerkiksi semmoista, tulee niin kuin tämä estrogeenidominanssi, jolloin tulee ennen kuukautisia on hirveitä PMS-oireita, munasarjakystoja, lapsettomuutta. Ja niin kuin tämmöistä niin kuin kaikkea muuta, mitä siellä on. Niin sitten vaihdevuosi-iässä kuumia aaltoja enemmän ja tämmöistä. Ihan miltä mahtavaa. Nyt tuntuu? Aika semmoinen syväluotaava katsaus mun mielestä niin kuin kokonaisvaltaisesti kaikkeen. Nyt on Mailin analyysi geenitesteistä menty läpi ja saatte tosi hyvän kuvan siitä, että mitä kaikkea tässä niin kuin tapahtuu. Eli siellä mennään tosi laaja-alaisesti niin kuin läpi. Ja mä sain jotenkin niin kuin tosi hyviä vinkkejä sinne arkeen, että mitä mun pitää katsoa tarkemmin. Ja sitten vielä tuli tosi selkeitä vinkkejä siitä, että jos esimerkiksi puhutaan magnesiumista tai B12-vitamiinista, niin mitä muotoa sen pitää olla. Eli semmoisia niin kuin konkreettisia hyviä vinkkejä, eli nimenomaan kun mäkin käytän paljon niin kuin luontaistuotteita nimenomaan tukemaan sitä terveyttä, niin tuli kyllä hyviä vinkkejä myöskin niin kuin ruokavalioon ja miten semmoisilla pienillä arjen muutoksilla saa sitä enemmän sitä terveyttä ja hyvinvointia siihen kehoon. Niin hei, suuri suositus kyllä, oli ihan mahtavaa.